Säitä odotellessa oli aika lähteä tutkimaan Lanzaroten nähtävyyksiä. Vielä satoja vuosia purkauksen jälkeen Timanpajan maaperä on tulikuuma muutaman metrin syvyydessä. Between 9 and 10 o'clock in the evening, the earth suddenly opened near Timanfaya, 2 leagues from Yaitse. During the first night, an enormous mountain arose out of the heart of the earth. The lava streams and showers of volcanic rains totally destroyed around 30 hamlets. Tulijoita riitti monen kilometrin autojonoksi asti. Lähdettiin Arrecifesta tässä liikenteeseen. Nyt on tässä on ollut kovia tuulia koko viikko, niin tänään oli tämmönen vähän kevyempi päivä täällä. Ei juurikaan maininkia eikä mitään, niin vaikka kevyessä tuulessa mennään, niin pystytään kuitenkin purjehtimaan. Ja siellä kyllä vierähti viikko ihan mukavasti, että hengailtiin muutamien venetuttujen kanssa ja vähän harjoitettiin turismia. Ja tuossa lähtiessä nyt sitten vielä tankattiin vene ja siellä tapahtui semmoinen yllätys, että meidän 70 litran dieseltankkiin meni 104 litraa sisään, eli ilmeisesti veneen speksit ei ihan pidäkään paikkaansa. Yritettiin Arrecifesta ostaa meille spinnupuomia. Olisi maksanut vähän yli 1000 €, joka on pikkasen suolainen hinta. Siinä on varmaan 40% lisää mantereen hintoihin. Eli tästä nyt vielä käydään joka kerta kun päästään maihin, niin kaikki venetarvikeliikkeet läpi, jos sieltä löytyisi käytettyjä second hand puomeja, koska onhan toi nysä nyt ihan jees, mutta olisi kiva, jos saisi Genuan 100% auki. Siinä se nysä on. Kuten huomaa, vähän on jouduttu rullaamaan Genuata sisään. Mutta parempi se on kuin ei mitään. Joo, me ollaan nyt toka päivää ankkurissa tässä Playa Mujeresilla ja tässä nyt tuli ihan uudenlainen ankkurointiongelma, mitä ei ole koskaan aiemmin ollut, eli tuohon meidän ankkuripoijuun kiinnittyi aiemmin päivällä yksi pieni moottorivene ja ne luuli sitä siis ihan tämmöiseksi kiinnityspoijuksi. Se on se, millä ankkurin voi helposti nostaa ylös tavallaan niskat nurin näin, niin ne oli saanut tietysti meidän ankkurin jo irti. Siellä meni oma hässäkkänsä, että ne saatiin tuosta tajuamaan, että ne ei voi olla siinä ja lähtemään. Sitten mennään veden alle. Katsotaan, kestääkö kännykkä.
Kuten kunnon suomalainen. Aurinkovarjolla. Muumisellaisella. Taas mennään. Lähdettiin just Lanzarottelta kohti Fuerteventuraa ja täällä on nyt aika tyyni sää. Tää on melkein kuin Haafelilla kotona purjehtis. Yes, we are leaving now if possible, over. Olisi tuolta Lanzarotella tonne Fuerteventuralle päästävä, mutta tällä hetkellä mennään suoraan saarten välistä kohti Afrikan mannerta. Kas, tulihan sitä tuulta jostain. Täällähän melkein jopa mennään. Samaan aikaan Corralejossa oli muutama kaveri, joten lähdettiin päiväpurjehdukselle. Kun kyydissä oli drooniharrastajia, saatiin harvinaisen eeppistä kuvamateriaalia niin purjehduksesta kuin ankkurissa. Hauskan päivän jälkeen oli rantautumisjuomat ansaittu. Minäkin pääsin kokeilemaan FPV-droonin lentämistä aavikolla. Entisenä lentäjänä oli kyllä siistiä nähdä maailma droonin näkökulmasta. Etelätuulilla Corralejo on pompuisa paikka. Niin, eli nyt lähdettiin Corralejosta vihdoin eteenpäin. Meillä oli tässä pieni viivästys, koska meidän
Flinseilit oli rikki, eli ne mastoon hilattavat aurinkopaneelit, ja ne piti lähettää Saksaan sitten korjattavaksi. Ja DHL:n pakettikuski ei sitten perjantaina ilmantunut paikalle, niin se onnistui vasta maanantaina tämä lähetys. Että tänään oli myös satamamestari taas paikalla, niin saatiin maksettua satamapaikkakin. Tuuli on melkein suoraan takaa, eli virsarilla taas ajetaan. Lanzarote and Fuerteventura 2 coastal waters, north 304, 405 and southwest Fuerteventura till night. Ja saadaanko kyytiin? Lounaistuulilla Kanariansaarilla ei ole montaa toimivaa ankkuripaikkaa tai edes hyvää satamaa. Onneksi Kanarian kunnalliset satamat ovat aika huokeita. Rantarahallissakin maksettiin 8 euroa yöltä. Ostoskärryyn päätyi monta pakettia. Tilan säästämiseksi fenderit tyhjennetään aina kun lähdetään avomerelle. Siellä menee aina väliin sup. Ne on tosi isoja delfiineitä! Taas ollaan menossa. Tuolla Rantaharallissa vierähti semmoinen viikko. Ensin ei tuullut ollenkaan ja sitten tuuli aika kovaakin, mutta täysin vastaisesta suunnasta, joten odoteltiin siellä ja tuustuttiin vähän naapureihin ja sen sellaista. Mutta kuten aina, niin odottaminen kannatti. Nyt on aivan täydelliset olosuhteet. Täällä on täysin tasainen vesi ja semmoinen mukava 12 solmua laitamyötäinen. Me ollaan just ohittamassa tätä Fuerteventuran eteläpäätä ja tästä sitten matka kohti Gran Canariaa ja Las Palmasia. Pitkästä aikaa yöpurjehdusta. Ja tietenkin valittiin taas sellainen kuuton yö. Eli pimeää on. Me tullaan täältä hitaasti, mutta rauhallisesti kohti Gran Canariaa ja perillä pitäisi olla aamulla. Sitten on päivän näillä hyvää aikaa etsiä meille ankkuripaikka, koska Gran Canarialla
on tällä hetkellä kaikki arkkilaiset, jotka on lähdössä ylittämään Atlanttia tuossa viikon kuluttua. Ja sen takia satama on aivan umpitukossa ja ne on joutuneet avaamaan jo 3. ylimääräisen ankkurointialueen, mikä ei ole normaalisti käytössä, koska siellä on niin paljon veneitä. Mutta sitä humua me ajateltiin mennä nyt katsomaan. Kello on 00:30 yöpahdissa. Paistaa. Tuolta horisontista jo alkaa näkyä noita Gran Canarian valoja. Ja tuossa äsken justiinsa hyppeli delfiinit veneen vieressä pimeydessä. Kuuluu vaan se tsuf ääni, kun ne hengittää. Satamaan saapuessa tuuli nousi oikein kunnolla. Ankkurointialueella oltiinkin jo fendari kiinni fendarissa, joten me etsimme itsellemme vähän kauempaa tilaa. Täällä on tämmönen merimakkara. Ai niin, sinnekö katoaa? Mikä tietysti tarkoitti aikamoista matkaa Isosaarella. Ainakin siihen suuntaan menee lujaa! Kävin satamakonttorissa maksamassa ankkurimaksun ja jättämässä meidät jonotuslistaan. Ajattelin soutaa vähemmän ja mennä purjeilla, mutta ei se sitten ihan onnistunutkaan. Saatuani Isosaaren taas pystyyn ja puolityhjäksi, kävi purjehdusohjaaja hinaamassa minut takaisin Lilleölle. Minä ajoin sen nurin! Ensi kerralla näin kovaan keliin lähdenkin sitten purjehtimaan jo valmiiksi simmarit päällä. Pienestä koostaan hyötyä ja meille järjestyikin satamapaikka jo samana iltana. Näin ollen pääsimme seuraavan arkistarttia paalupaikalta. Tällä porukalla on nyt edessään valtameren ylitys ja muutama viikko Atlantilla.
Sinne lähti arkki.